Sitten on aika paljastaa Keurusseudun vuoden yritys, vuoden yrittäjä, jonka toimitiloja tässä juuri lähestymme. Päivää. Mun nimi on Riikka Pullola ja mä tuon teille tervehdyksen Keurusseudun yrittäjiltä. SVL Group on valittu Keurusseudun vuoden yritykseksi. Lämpimät onnittelut. Hei, mä kysyisin ensimmäiseksi sellaista, että mistä tämä teidän 4 miehen yhteinen yrittäjyys on lähtenyt käyntiin? Siitä on noin 4 vuotta aikaa, kun ruvettiin keskustelemaan ensin Artun, Ate ja Josen kanssa siitä, että varmaan jossain vaiheessa tulee ajankohtaisesti tämmöinen sukupolvenvaihdos yrityksessä ja sen pohjalta sitten luotiin tämä porukka tähän. Meillä on oma osaamisalue jokaisella eri tuotannon ja hankinnan ja oston markkinoinnin alalta. Ja siitä tämä porukka muotoutui ja sitten ruvettiin tunnustelemaan vanhojen yrittäjien kanssa, että onko heillä innotoa luopua yrityksestä. Ja sitten kun yhteinen sävel löytyi, niin lähdettiin sitä työstämään tätä pitkää prosessia. Okei. Eli tämä teidän yritys SVL Group, Suomen vesileikkaus, niin mistä asti se on ollut toiminnassa? No vuodesta 2000 niin on Suomen vesileikkaus perustettu. Ja sen jälkeenhän tässä on tietenkin Suomen vesileikkaus on itsessään kasvanut, mutta on myös tehty yritysostoja. Että ensimmäisenä oli ProLaseri Riihimäeltä. ProLaser on itse asiassa ihan pioneereja tällä alalla, että voi ehkä sanoa, että jopa sen aikainen startup. Okay. Ja sitten siinä on sen jälkeen tullut Avemet Tampereelta raskaampi konepaja, joka on polttoplasmaleikkaus ja tämmöinen tosiaan paksumpiin levyihin sitten erikoistunut. Täydentää tätä meidän palveluvalikoimaa sitten hyvin. Ja sitten tuli vielä Joutsa-yksikkö tässä uusimpana. Ostettiin se A-Reposelta putkileikkausliiketoiminta. Ja semmoinen se on lyhyesti ollut se kaari tässä. No, teidän asiakaskunta, niin minkälainen asiakaskunta teidän yrityksellä on? No, meillä on todella laaja asiakaskunta. Se on yksi meidän vahvuuksia. Ja tosiaan veneteollisuuteen tehdään paljon maanrakennuspuolelle. Sitten prosessiteollisuuteen menee paljon meillä leikettä. No periaatteessa voi sanoa, että melkein kaikki alat Suomessa, missä tarvitaan leikkeitä teräksestä tai ruostumattomasta teräksestä tai alumiinista, on jollakin tasolla meidän asiakkaita. Aktiivisia asiakkaita vuositasolla on melkein 1000 kappaletta konsernissa. Se jakautuu tosi laajalle alueelle Suomen teollisuudessa. No, mitkä on teidän yrityksen ja teidän omat tulevaisuuden suunnitelmat? Tavoitteena tietysti totta kai jatkaa hyvin menestynyttä yritystoimintaa Keuruun alueella ja Keski-Suomessa ja myös muilla paikkakunnilla, mitä Suomessa meillä on. Ja jatkaa tätä suomalaisen metalliteollisuuden perinnettä. Ja ehkä me ollaan siinä koko luokassa, että mitään hirveän isoja kasvuloikkia tuskin tullaan tekemään, mutta kannattavaa tämmöistä orgaanista kasvua. Niin siinä ehkä tiivistetysti meidän yrityksen puoli. Ja henkilökohtaisesti aina joka aamu herätään uuteen päivään ja aloitetaan nollasta. No, miltä yrittäminen on teistä tuntunut? Te olette aika tuoreita yrittäjiä kuitenkin, 4 vuotta tästä suunnitelmasta. No, kyllähän tämä tietysti itse tullut oltua tässä niin pikkupojasta asti mukana, että semmoinen perheyrittäminen on ollut läsnä ja tietysti kaupan myötä vielä vastuu on sitten lisääntynyt enemmän totta kai. No, yllättävän vähän se oikeastaan muuttunut kuitenkaan. Mä aika pitkään se tuossa ollut töissä, niin ei se juurikaan hirveätä muuta tuonut. Ehkä tuo vastuu nyt on vaan lisääntynyt aika paljon. Mutta... No joo, itsekin on aina tullut tehtyä töitä sellainen yrittäjämäisellä asenteella, vaikka ollut muilla töissä. Totta kai tämä vastuukysymys sitten, kun olet vastuussa koko henkilöstöstä ja yrityksen jatkuvuudesta, niin tuo tiettyä muutosta, mutta toisaalta se myös antaa sen vapauden, että saa kehittää sitä yritystä siihen suuntaan, kun haluaa ja luoda ehkä jotain uuttakin ja nähdä se oman kädenjäljen. Tekee sitä myös erittäin mielenkiintoista. Miten te huolehditte omasta jaksamisestanne ja hyvinvoinnistanne? Koettanut kehitellä semmoisia harrastuksia nyt, kun tähän lähti, että ne ei vie hirveästi aikaa, mutta sitten pääsee aika nopeasti irti arjesta.
vesijätteet on ollut yksi semmoinen lempiharrastus. Okei. Sitten, että asun rannassa, niin ottaa 15 minuuttia illalla käy vähän siellä tuulettumassa. Harrastukset, totta kai perheen kanssa oleminen, matkailu ja se, mikä tietysti meillä tässä 4 hengen porukassa on hyvä, että tässä ei ole yksin, niin sitten pystyy vastuuta jakamaan aina tarvittaessa ja pitämään lomaakin. Että kyllä me ollaan tämä 1,5 vuotta nyt, mitä ollaan yrittäjänä oltu, niin kaikki lomat on pyritty pitämään täysmääräisenä. Se on pakko välillä vaan olla pois pajalta ja tehdä jotain ihan muita asioita, niin sitten on taas uutta virtaa siihen yrittämiseen. Vapaa-aika menee perheen kanssa hyvinkin pitkälti ja sitten vähän harrastuksia. Jonkin verran tullut matkailemaan nyt tässä viime aikoina. Entä mitä te ajattelette Keuruusta, Keuruun alueesta yrittämisen paikkakuntana? No tuossa ehkä hyvä esimerkki, mikä tulee mieleen. Meillä tosiaan Haapamäellä avattiin kanssa yksikkö 4 vuotta sitten. Ja keskitettiin siellä ihan tämmöisen niinku ruostumattomien teräksiä ja alumiinileikkuuseen. Ja siinä sitten moni vähän epäili, että kuinkahan niinku saadaan työvoimaa ja näin. Mutta melkein Puskaradion kautta niin kaikki. Et meillä ei mitään suurta rekrykampanjaa ollut. Ja siellä on nyt kuitenkin sitten 20 työntekijää. Kyllä täällä niinku ainakin työvoiman saatavuus on ollut meille tosi hyvä. Kyllä, ja sitten tietysti kuntayhteistyö ja vaikka Keulingin kanssa toimiminen, että ollaan vuokratiloissa ja asiat sujuu ja sovitut asiat pitää helpottaa tätä yrittämistä ja sitä kautta sitten saadaan tähän tukea myöskin. Ja kunnan tarjoamia palveluita tietysti koetaan käyttää. Nyt esimerkiksi viimeisimpänä on ollut tähän hiilijalanjälkilaskentaan kurssituksia, joita järjestää sitten kunnan taho, niin hyödynnetään tämmöisiä. Yritys on toiminut kasvu-uralla jo 2 vuosikymmenen ajan. Yrityksessä on myös suoritettu onnistuneesti omistajan vaihdos. Yrityksessä ja yrittäjillä on kykyä ja halua kasvuun investoinnein ja yrityskaupoin. Yritys on 2 vuosikymmenessä vakiinnuttanut paikkansa alallaan merkittävänä toimijana kyvykkyydellään, josta osoituksena yli 50 miljoonan euron liikevaihto. Seutukunnalla yritys on merkittävä työllistäjä. Hyvältä kuulostaa. Kiitoksia tästä. Voidaan allekirjoittaa täysin. Pyritään jatkamaan samalla linjalla. Kyllä. Hei, lämpimät onnittelut vielä kerran teille valinnastanne, eli Keurusseudun vuoden yritys. Ja mä onnittelen teitä itseni, muiden keuruulaisten sekä yrittäjäkollegoiden puolesta. Ja tämän videon päätyttyä me päästään sitten vihdoinkin nostamaan malja teille tästä saavutuksesta vähän juhlavammissa olosuhteissa. Onnea! Kiitos. Kiitoksia. Okay. Kiitos.